Volkswagen kattokerros. Mennään täältä oikein mettän kautta katsomaan. Siinä olisi tommonen 104 Volvo ja onks oikein Deluxe? Oh, hieno. Hieno ja sitten on tietysti Volvo in Sport. Pikku perämälli tullut siihen. Se on maketo. Siellä on komeat Sonin kaiuttimet sisään. Katsotaan tonne vähän. Täällä on ovi auki. Pistäis kiinni. Onks noi penkit semmoittiin, ettei oikein mahdu. Tää on hieno toi merkki tässä. 104 ja T20 on paikallisin. Niin että siinä on kaksikko. Komean tuotteet.